Kohdenumero SCP-009. Kohdeluokka Euclid. Erityiset turvatoimenpiteet. Kohde on pidettävä suljetussa säiliössä, joka on valmistettu lämpöä kestävästä materiaalista. Säiliö ei saa olla pienempi kuin 2 metriä kertaa 2 metriä kertaa 2 metriä. SCP-009 ei saa missään olosuhteessa altistua lämpötiloille yli 0 celsiusasteen, ellei kyseessä ole testi. Eikä mitään vesipohjaisia yhdisteitä tule tuoda 30 metrin etäisyydelle kohteen eristysalueesta. Kohteen säilytystila on varustettava lämpöantureilla, joita on seurattava keskeytyksettä, ja tila on pidettävä kylmänä vähintään 3 varajäähdyttimellä. Kaikki viat antureissa tai jäähdyttimissä on raportoitava ja korjattava välittömästi. Jos lämpötila säilytystilassa kohoaa koskaan yli -5 celsiusasteen, tila on lukittava ja täytettävä jäähdytinaineella, kunnes lämpötila palautuu turvalliselle tasolle. -30 celsiusasteen ja -25 celsiusasteen välille. Eristysalue on pidettävä tyhjiönä testauksen aikana ja henkilö, joka käsittelee SCP-009, on pukeuduttava koko vartalon peittävään suojapukuun. Testauksen jälkeen kaikkien työvälineiden, henkilöiden ja muiden materiaalien on käytävä läpi kuivatusprosessi ja eristettävä vähintään 18 tunniksi. Kaikki kosteus, jossa havaitaan SCP-009 ominaisuuksia, on eristettävä ja saatettava SCP-009 eristysalueelle niin pian kuin mahdollista. Elävät olennot, jotka havaitaan saastuneeksi SCP-009 toimesta, on tuhottava kemiallisesti kuivattamalla ja erotellut SCP-009 molekyylit on saatettava eristykseen. Kuvaus. SCP-009 on osapuilleen litraa ainetta, joka ulkoisesti muistuttaa tislattua vettä, lukuun ottamatta sille ominaisperäistä punaista sävyä. Tämä väri on havaittavissa kaikissa kohteen olomuodoissa ja on sopivin keino tunnistaa saastunut materiaali ennen sen epätavallisten ominaisuuksien ilmenemistä. Vastoin tavalliseen veteen, SCP-009 omaksuu nestemäisen olomuodon -100 celsiusasteessa - 0 celsiusasteessa ja kiinteän olomuodon, kun lämpötila kohoaa näiden yli. -100 celsiusasteena alittavissa lämpötiloissa SCP-009 haihtuu kaasumaiseen olomuotoon, joka on samankaltaista vesipöhyryn kanssa. SCP-009 atomirakenteen tutkiminen ei ole tuottanut selkeää tulosta. Aine vaikuttaa olevan identtinen tavallisten vesimolekyylien kanssa, poikkeuksena vastoin tavanomaisia entalpian lakeja. Tohtori Asema, paikallinen asiantuntija ulkoisen tilan fysiikassa, ehdottaa, että SCP-009 saattaa olla peräisin universumista, jossa pätevät vieraat fysiikan lait. Vaarallisin ominaisuus SCP-009 kuitenkin on sen kyky saastuttaa tavallista H2O:ta. Kun se päätyy kosketukseen minkään vesipohjaisen yhdisteen kanssa, SCP-009 välittää tuntemattomalla mekanismilla epätavalliset ominaisuutensa näihin yhdisteisiin. Testit ovat osoittaneet sen kykenevän sulauttaa jäätä, höyryä, teetä, hedelmämehua, merivettä, verta sekä... Tähän prosessiin kuluva aika vaihtelee lämpötilan ja vaikutuksen alla olevan materiaalin tarkan kemiallisen koostumuksen mukaan, ja on todistettu vievän 3 minuutista tuntiin. Tutkimukset D-luokan henkilöille ovat kuvanneet aineen sulautusprosessia, joka on todettu seuraavan yhtenäistä kaavaa. 1. Altistuminen. Kohde altistuu SCP-009, joka alkaa sulauttaa kaikkea kosteutta altistuneella pinnalla. Eliöt tässä vaiheessa eivät tavallisesti huomaa mitään erityisiä oireita, lukuun ottamatta lievää lämmön tunnetta. 2. Pinnan muunnos. Jäät alkaa muodostua altistuneelle alueelle, kun kohteen oma lämpötila ja SCP-009 itse kohottavat lämpötilaa yli 0 celsiusasteen. Tämä vaihe voi kestää 1 minuutista tuntiin, jonka aikana kohde alkaa tuntea kristalleja orvaskädessään. 3. Sisäisen kudoksen muunnos. Eksponentiaalinen lämpötilan kasvu SCP-009 aiheuttaa voimakkaan reaktion kohteen kehossa, josta seuraa varsinainen verenvuoto on vähäistä kristallien takia, mikä mahdollistaa kohteen elossa ja tietoisena pysymisen aina tuntiin asti. 4. Data on poistettu. Testit D-luokan henkilöillä on lakkautettu 23.4.2000 lähtien. Liite. Jäljityksen olosuhteet. Kohde löydettiin Alaskasta 5.11.1900. Säätiö otti osaa tapahtumiin, kun raportit saapuivat alkuperäiskansan, joka oli löytänyt hylkeenmetsästäjän ryhmän turmeltuneet ruumiit, ilmeisesti haaksirikkoutuneina kilometriä kylästä. Kaikki uhrit löydettiin punaisen jään peitossa. Kuolinsyyksi todettiin sisäinen verenvuoto, vaikkakin tarkempi tutkimus paljasti
On arveltu, että alueen alhainen lämpötila viivästytti jäätymisprosessia. Tämä pidensi koko muunnosprosessia tunnilla ja mahdollisti uhrien tajuissa pysymisen, kunnes SCP-009 alkuperä on tällä hetkellä tuntematon. Tutkimukset samantapaisista tapauksista ja materiaaleista alueella ovat käynnissä. Todistusaineisto onnettomuuspaikalla ehdottaisi, jossa olisi mahdollisesti mukana SCP. Katso tutkimuslogi A091 yksityiskohtia. Liite 9.11.1900. Alkuperäisen raportin ja näytteiden jäljittämisen jälkeen todettiin, että hämähäkkimäinen olento, joka löydettiin iskujoukko B:n toimesta, oli tosiaan entuudestaan tuntematon SCP-3023 ilmentymä. Tutkimus on osoittanut, että ilmentymä sai alkunsa ja seurauksena. Liite 6.12.1900. Toistuvien tiedustelujen takia tulee mainita, että rantakaistalle, jolta alkuperäiset uudit löydettiin, oli paljasta kalliota osapuilleen metriä merenrannasta, ja oli sopivan kuiva ja kylmä estääkseen lähialueen merkittävän saastumisen. Jos paikka olisi ollut lähempänä vesirajaa, ei ole epäilystäkään, etteikö siitä olisi seurannut sukupuutto. SCP-009 kohottamista keterluokkaan arvioidaan. Liite 16.12.2000. SCP-009 syvä jäähdytys testitarkoituksessa on kiellettyä, kunnes toisin ilmoitetaan. Henkilöstöä kehotetaan käyttämään nestemäistä tyyppejä kohteeseen vain hallitusti ja vain silloin, kun lämpötila on kasvanut hyväksyttävään pisteeseen. Huomio. SCP-009 käyttäminen kylmäfuusion tutkimisessa odottaa arviointia. O5-komentokeskuksen muistio. 9.1.2000. Olemme päättäneet pitää tämän kohteen Euclid-luokassa toistaiseksi. Ymmärrämme huolenaiheen, mutta niin kauan kuin te pidätte virrat päällä ja kukaan ei lähesty eristysaluetta, ei pitäisi olla ongelmia. Tämän takia me kuitenkin pidämme sitä asemalla. Mitä tulee kylmäfuusion tutkimiseen, annamme asian olla toistaiseksi. Suoraan sanoen, meillä ei ole varaa toiseen AK-tilaan, kuten asemalla. Pelastusjoukko ei ole vieläkään löytänyt tohtori